Ja mä Sofia. Ja tässä videossa me arvotaan kaksi Tupekonin lippua! Ja ensinnäkin me tultiin tänne ihanaan metsään, koska melkein kaikki meidän arvonnat on meidän kotisohvalla. Niin nyt me vähän vaihtelu virkistään, niin tultiin tänne metsään. Ja jotka on seurannut meidän kanavaa pitkään, tietää varmasti, että me kuvataan kaikki meidän ilmapallon videot täällä metsässä. Ja me rakastetaan metsää, ja täällä on niin ihana ilma. Niin on, ja vähän paljon hyttysiä. Niin. Kaikki varmaan teistä tietää, me ollaan tubetettu vaan yksi vuosi, niin me ei ole oltu Tubekonissa aikaisemmin. Mutta tällä vuodella me mennään sinne. Mulla on kuultu kaikkia ihania juttuja Tubekonista, mutta me ei olla ikinä menty sinne. Mutta tänä vuonna me mennään sinne ja me ei malteta odottaa, kun me nähdään se omiin silmiin. Ja on myös ihana tavata teidät kaikki, koska tosi moni on kommentoinut, että voitteko te, tai milloin te tuutte Tubekoniin, että me halutaan nähdä teidät. Ja vihdoin me saadaan nähdä teidät kaikki, te olette niin ihania. Niin. Mut me tarvitaan myös teidän apua. Niin, kommentoikaa tonne alas, että mitä meidän pitäisi osata tehdä siellä. Koska meidän viime videossa, niin ne kommentit pysyy tähän päivään saakka. Eli jos tässä pysyy kommentit, niin kommentoikaa sit sinne. Mut jos ei pysy, niin yhteiseen. Niin. Ja eli kommentoikaa vaikka jotain, että mitä meidän pitäisi ottaa mukaan, tai mitä siellä pitää osata tehdä tai mitä ei kannata tehdä tai ja mitä te ootatte sieltä Tubekonista. Niin sit sä oot mukana arvonnassa. Koko osallistukaa tähän arvontaan, koska me arvotaan siis kaksi Tubekonin lippua. Ja vielä ehtii. Ja kertokaa meille, ootteko te tulossa Tubekoniin, niin nähdään sitten siellä. Ja et mitä te ootatte eniten? Koska meitä kiinnostaa tosi paljon, että mitä siellä on. Ja peukuttakaa tämä video, jos tykkäsitte. Ja tilatkaa meidän kanava, jos te ette vielä tilannut. Niin kertokaa teidän kaikille kavereille. Ja seuratkaa meitä Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka! Ja muistakaa tulla Tubekoniin. Mua!